Tylsää, mitä tehdään? Katsotaan telkkaria. Joo, avataan telkkari. Bling! Hei, moi kaikki. Moi kaikki. Moi kaikki. Ootko kyllästynyt hilseilevään ihoon ja hiuksiin? Joo. Onko shampoo aina kakkaista? Joo. Olisiko ihanaa vaihtaa laatutuotteeseen? Joo. Tätä sinä tarvitset. Uusi Bliv! Tämä on uusi Bliv-mallimme. Häivy! Se on tosi kosteuttava ja raikas. Hyötyaksuinen shampoo. Ja sillä saat itsesi kauniimmaksi kuin Riikin kukko. Osta pois! Jokaisessa Bliv-tuotteessa on... Älä piereskele. Joo, älä piereskele. On koodi, jolla voit voittaa. Silja Laini. Jolla voi voittaa upean Silja Lainin päiväksi vuokraan. Osta siis heti, toimi nopeasti. Soita minut kotisi. Unshine Shimmer, mainosten tekijä. Soita minut kotisi ja voitat päiväksi tämän upean Silja Lainin. Kannattaa ostaa Bliv. Se on parasta shampoota maailmassamme. Bliv! Niin kuuli, ostetaan Bliv, ostetaan Jooko! Joo, ostetaan Bliv. Siinä on kivakin. Ja voidaan mennä kaikkiin shoppailemaan. Niin, jos voidaan peseytyä. No mä haen Blivin. Hei, mä ostan sen. Mitä ostaa? Noin. Tossa. Hei, herätys. Siinä on 2 euroa. Ihana Bliv. Mä rakastan sua, Bliv. Bliv ei saa kaatua. Me paluutaan sua meidän Bliv. No niin, tarkistetaan koodi. PM883. Näppäillään tietokoneelle. Blim blim blim. Soita numeroon. Bliv. Piip. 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 Piip, piip, piip. Hei, minä olen Shanja Zimmer. Kuinka voin auttaa täältä Bliv-toimistosta? Mä oon Rimanas ja me voitettiin, ei voittu, mutta me saatiin Bliv-koodi, että mitä me voitetaan. Okei, kerro koodi. PM883. Haloo? PM883. Okei, hetki. Tytöt, mä tuun teidän luokse puolen tunnin päästä. Ootkaa siellä. Puolen tunnin päästä. Missä Shanja Zimmer on? Hän piti tulla aikaa sitten. Tässä tytöt. Tässä. No niin, antakaa teidän Bliv-koodi. Tuo on oikea koodi. Te voititte Silja Lainin päiväksi vuokraan. Ja päälle kännykän. Siis jos olette rikkaadonta, että täällä ollut. Tässä on hieno upea Silja Lainin uusin hydromallimme. Tuo pitää vähän asentaa. Teppuu hyvästi. No niin. Risteily alkaa heti! Menkää jo niin kuin kakkaisitte, eli olisitte. Onko siellä? Nähdään! Hei, mikä on rajoitus? Siellä pitää olla joku painoraja. 6 ponia, matka. 6 ponia, meitähän on 6. Jänskää, mennään heti! Baby, meillä on hidrokopteri. Silja Lainilla. Iuk. Hei, ootko mua ei vieläkään
käyntiin. Nyt saa laittaa käyntiin. Parasta. Nyt mennään vähän hitaampaa. Miten tämä voi liikkua, kun propelli on pois päältä? Ei ole, moottori on pois päältä. Niin, nyt liikumme hitaampaa, joten pystymme liikkumaan vain moottorilla. Kun liikumme nopeampaa, tarvitsemme siihen myös propellia. Minä tahdon mennä uimaan, kuka tulee mukaan? Mä! Mennään! Mäkin tuun. Hei, jätetään vene. Mennään ottaa aurinko, Fluttershy. Joo. Ihanaa uida merivedessä. Varovasti merivesi on syvää. Täällä pitää ostaa kellua. Minä osaan kelloa. Kaikki ne osaa. Woohoo! Ne sukelletaan. Mekin sukelletaan. Fluttershy, eikö sä ota eikö sä mene uimaan muiden kanssa? En uskalla. Eikö sillä, enpä tiedä. Enpä tiedä. Mä menen tonne. Hei, tytöt, pian lähdetään. Ootkaa meitä. Tietysti odotetaan. Pitäkää venekurssissa. Ihana päivä veneellä. No, polkastaanpa propelli käyntiin. Eli kumpaan suuntaan? Mennään. Nyt pidä.